mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on Laapotti moro, tiistai-aamu, hyvillä fiiliksillä, ei kauhean montaa päivää enää jäljellä. Nyt on tillimakaronit ja muut vedetty naamariin tossa ja pitää taas lähteä hakemaan täydennystä jääkaappiin, mutta meillä on nyt kuitenkin siellä vielä jäljellä tää aamupala. Tää tulee nyt vähän myöhään, tossa oli aamulla joutu 8.30 menee tuonne liikuntaneuvojalle ja heitettiin siinä pian aamulenkki samalla. Ja kyllä teki hyvää taas, kyllä teki hyvää taas. Ja nyt tultiin tähän kotiin ja otetaan aamupala käsittelyyn. Ja nyt on vähän molempia jo kysytty. Tässä otin vielä sitten ihan näytille vaan, että otetaan iltapalaksi vielä otetaan, mitähän tuon lukee. Maatila on maukas ja pehmeä raijuusto. Luvattiin kokeilla vähän eri raijuustoja. Ja sen kanssa vedetään vähän sweet chiliä, mutta se on iltapala sitten. Aamupalaksi nyt on pyydetty sekä kokeilee keso raijuustoa. Nyt on keso raijuustoa. Ja sitten on myöskin pyydetty kokeilee ananaksen kanssa. Ja tämähän nyt on tietysti minun lemppariin, niin kuin kaikki tietää. Mutta kokeillaan, kun siitä on kerta pyydetty. Ei mitään, lähdetään rakentamaan. Ja näiden jälkeen otetaan tosta ja lähdetään taas liikkeelle. Mennään käymään kaupassa ja koitetaan keksiä vähän, mitä syötäs lounaaksi ja päivälliseksi. Jotain kevyttä. Koitetaan ottaa tähän loppuun vielä oikein kunnon spurtti. Nyt vedetään oikein tosissaan hampaa tirvestää loppuun asti ja nautitaan sitten lauantaina. Ja tosissaan sanotaan tähän nyt vielä, jos siellä on ihmisiä, jotka ei ole tietoisia, niin ensi lauantaina niin on tarkoitus pikku bileet pitää. Vittu, tästä olisi pitänyt näin laskea nää, ottakaa setki. Noin, uusi yritys. Näistä nyt varmaan tulee sanomista näistä ananaksista, että siellä voi tommosia syödä, että näissä on sokeria ja kaikkea. Olkoon nytte. Ei tää nyt mun dietti pilaa, jos yksi purkillinen ananasta syödään. Niin piti sitä jatkaa, että lauantain on dietin loppumisbileet kautta mun synttäribileet. Ja tulee korkataan grilli ja vähän grillaillaan jotain. Tehdään Suurströmmin video. Se tulee sen päivän aikaa sitten, mutta sitä ei luultavasti livessä tehdä. Tulee ehkä mahdollisesti jotain pientä vieraskylää. Jotain pientä visaa ja kaikkea mitä nyt keksitään. Mutta tervetuloa sinne pippaloihin. Joo, maistetaan ensin tää keso cottage cheese tästä erikseen. Aika tällaista märän näköistä. Maku on, Maku on paljon kermasampi kuin noissa Valion. Ihan erilainen maku. Mutta selkeästi tässä ei ole sitä semmoista sit taas, mistä mä toisaalta myöskin tykkään siitä semmoista happamuudesta. Joo. Tää on tosi kermasta. On hyvää kyllä. Ja kivasti erottuu noi jyvätkin tuolta, vaikkakin on aika tuollaista pientä mössöä, mutta kuitenkin. On hyvän makunen. Aika pien rasia, ei tässä kauheasti syötävää kyllä ole, mutta on hyvän makunen. No niin, kokeillaan sitä. Kiitos karhukokki. No, ananasta ja raejuustoa. Mä en tiedä, noin suolaset ja raejuusto niin kuulostaa mun korvaa paremmalta, mutta joo. Ilme ehkä kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja vittu paijalle tietenkin, anteeksi. Ei. Ei vaan mee siis. Kyllä mie ton ananaspurkin tosta noin syön tollasen aamun, ei. Miksi sitä pitää tänne sekoittaa? Ei. Tää on niinku, no niin, kattokaa nyt, voi vittu. Mun elimistö hylkii tän niin paljon, että mieluummin heittää ne tohon pöydälle, kun laittaa suuhun. Tää on niinku ananasta kermakastikkeessa. Ei uppoa kyllä, ei. No,
syödään rajuustot tämmösenään ja ananakset tommosenaan ja täytyy sanoa, että täytyy tällekin numero antaa, niin siellä on nyt ollut 4.5 tai jotain semmoista valion. Tässä on ehkä pikkusen, kun tässä tietyllä tavalla puuttuu se semmoinen happamuus tai semmoinen jännä maku, mikä noissa muissa on, niin tämä jää vähän lätkyksi. Koska sitten taas toisaalta tämä myöskin niinku, tää selkeästi huutaa vähän suolaa. Tämä on niinku, tämä vaatisi jotain makua. Että just joku tonnikala tai joku vastaava. Tämä ei ehkä tällaisena ole ihan niin bestiä. Mutta silti on tosi hyvää. Nyt mä yritän miettiä, että ostasinko mä mieluummin tätä vai sitä valion perussydemiä. Kyllä lähellä ollaan, en tiedä. Nyt varmaan menee sillä viisiä, että olisi ihan kyllä päivästä kiinni, kumpaa ostas. Mun on ehkä kuitenkin sanottava, että se valion, se perus, mihin minäkin olen tottunut, niin vetää ehkä just sen tikun verran pitemmän koreen ja mä annan tälle 3.99 ja se valion juttu oli 4. Ei viitti samaa numeroa antaa. Mut hyvää on ja yksi mistä tykkää kyllä erityisesti, niin tää ei oo kuivaa. Tää ei niinku jää pyörimään suuhun. Jes, vedetään ananakset ja raijuusto naamariin ja lähdetään kauppaan vähän miettimään, mitä protskuu tänään vetäisi naamariin ja niin edelleen. Ja ei muuta kuin nähdään päivällä jossain kohtaa uudestaan. Hei hei!